nyt tästä uusi yritys. Toivottavasti tämä menee vähän paremmin, toivottavasti ei tule mitään keskeytyksiä. Joo. Kuuluuko edelleen mikki hyvin, vaikka se on tossa vähän jännästi. Voi hiton hitto. Nyt kyllä harmittaa vähän, ihan vähän harmittaa, mutta kyllä me tää saadaan hoidettu. Ei mitään ongelma. Se on vaan ajan kysymys. Tosta vaan uutta runia tulille ja silviisiin. Sitten jos tätäkään ei pääse, niin sit täytyy varmaan käydä lähteä vähän farmailemaan noita Coalescing Vision. Mut kyllä mä uskon, että tää menee ihan nappiin tästä. One shot, one opportunity ja niin edelleen. Oi kun nähtiin. Tää menee itse asiassa vielä paremmin. Nyt en jinksaa sen enempää, mut lopeta. Lopeta se kestimään. Lopeta se menti. Heti nyt. Ei, en mene stunniin, sä menet stunniin. Ei spieriin, sä menet stunniin. Joo, interruptu cooldownissa. Rip, kiitti. Kiitti siitä, että sitä cooldownia on nostettu. Se oli ennen 10 sekuntia. Tonkin jos on interruptattu. Ja näitä. Punainen on vaarallinen, sitä ei siis oteta ollenkaan. Se ignorataan ihan täysin. Vastakohta on todennäköisesti sininen. Ellen ihan väärässä ole. Se ei aina välttämättä ole, tai se on vihreä, jos se on liikennevalo vastakohta. Jossain määrin se on vastakohta aina. Vastakohta aina värittää, sit se on ihan randomi. Voi olla tuo mustakin tietenkin. Mä en tiedä millä logiikalla sitten musta ja punainen vastakohta on. Ehkä tää on mun teoria, että ne on vastakohta ei sit ihan pidä paikkaansa, jos se olisi tuo musta. Oletettavasti se on sininen tai vihreä. Tai purple. No purplekin se voi olla. Mut sit taas purple ei kyllä ole mitenkään punaisen vastakohta. Se ei ollut musta. No siinä on uusi puna. Eikö se on purple? Olisiko se purple sit? Ei se ole purplekaan. Joo. Sit se on vihreä. No pakko olla vihreä tai sininen. Siinä ei ole vaihtoehtoja enää. Ei oo vaihtoehtoja. Joo, mä haluaisin koittaa säilyttää ton Butleressin, mikä tässä on se. Mä haluaisin sen koittaa säilyttää siihen, no ei nyt Alleriaan, mut miten, mihin se kannattaisi säästää? Alleriakin on suht helppo, kun ne pommit pystyy potki pois. Ehkä vaikein on Mage Quarter, ne trashit. Oisko? Se olisi kyllä ihan huippuun saada vedetty tää koko niinku visioni silleen, ettei tarvi kertaakaan käyttää noita tai sitä sanity restore, sitä stressi juttu. Et jos kävis hyvä jacketan just tän Gift of the Titansin kanssa ja tää prokkaas just oikein, niin teoreettisesti se olisi mahdollista päästä silleen käyttämättä mitään noita. Ja sit jos kaikki potionitkin osuis kohalle, onhan se mahdollista. Vois ottaa siitä tavoitteen, mut niin. Koitetaan sitä alta pois nyt. Nyt vähän prokkia, kiitos. Väärä prokki, kiitos. Ei tuota prokkia, käytin cloakin siihen. Mä en halua ottaa yhtään extra damagea tosta silmästä. Vaikka siinäkin on, eikö se ole 3 sekuntia se duration. Siinä jos me sidesteppaa ulos 3 sekuntia venaa, niin sit se ei enää stacki. Se kun pääsee stackiin tarpeeksi korkealle, niin rip. Alkaa silmä vähän sattua. Noin. Noin. Älä tuu yhtään stunniin, mä menen muualle sit. Hus. Mä lähden haneen sua. Sininen, oo sininen. Sininen on sanity restore, mä oon ihan varma. Juu, kyllä. Mä taisin itse asiassa aikaisemmin ottaa jo sinisen, ja se oli sanity restore. Mä en muista ihan varmaksi. Mä en pysty oikein lähimuistista. Nyt ei oikein pelaa, ja sä et kuule yhtään kenenkään moraaliin nosta. Loppukollen toiminta.
Yes, Gift of Titans brokkas, ja nyt sä saat kuule semmosen selkäsauna, että et oo koskaan ennen saanutkaan. Ota tosta vähän potio, niin noin. Siitä vähän, joo, ota siitä nassukkaa ja ota vähän biimiä, kamehamehaavaa ja moikkaa. Rip vaan sulle. Siinä on sininen Sanity Restore, mä kierrän ton ja sitten hakee sen, jos on tarve. Epäilen, että on tarve, koska tää menee nyt näin, ok. Mut onhan se varmaan kotiin päin käydä hakee, kun toi. Joo, mä haan sen ennen kuin mä otan ton bossin tosta. Kamerakulmat vähän nyt pielessä. Ja vähän on pielessä kamerakulmat ja jää jumii tonne jonnekin. Kito telttaa. Loppu. Lopeta. Joo. Tossakin on... Onks toi musta? Se on musta, joo. Mä otan sen mustan siitä. Noin. Se antaa buffia. Hyvä. Siellä on taas potioni. Vihreä potioni. Otetaan se. Saadaan tota... Buffi lisää. Mutta niin buffi, ettei mitään rajaa. Details new version is available download from Twitch app or Curse website. Tein täytys, niin ne addonit tässä oli ihan hyvä päivittää kans ennen tätä, ettei niistä tulis mitään erroreita. Tai frame droppeja. Joskus niistä voi tulla myös addoneistakin sellaista. Frame droppia. Joo, tosiaan pitäisi varmaan päivittää tätä mun konetta. Ostaa vähän uusia osia tähän. Toivottavasti tätä kon... Tota, niin... En tiedä sit pääsisikö ihan pelkästään päivittämällä osia. Täytyyks mun kokonaan ostaa uusi kone. Tää on aikoinaan ostettu pakettina. Tää on siis yli 10 vuotta vanha kone. Millä mä pelailen. Näytönohjaan on uusittu. Mulla oli ennen, tässä oli 560 Ti. Se oli stokkina tässä näin. Mut sit mä sain kaverilta tota ostettu. Tää antoi itse asiassa syy. Joo, ostettu sain tota tommosen sen vanhan, se oli GTX 680, kun sillä oli jäi se pois käytöstä, niin se antoi sitten mulle sen, tai ostin sen siitä sitten. Toihan näyttää tossa itse asiassa myös, että noin voi potkii noin pommit. Ei hitto, no niin. Joo, pitäis varmaan kiinnittää vähän ympäriinsä, mitä tapahtuu. Potki, pommi, potki! En sit potkis. En sit. No niin, tuu nyt tänne näin. Lopeta. Ota siitä hyvää. Ota siitä vähän sitä hyvää. No, hei hei, moikka. Nyt mä käyn hakee sen potionin sieltä, mä saan sanitia takas. Sit saa muistaakseni 100 sanitia, niin se on ihan hyvä tähän väliin käydä hakee se. Sit mulla tulee 475. Tosta toi 100. Hyvä, 475. Sit mä juoksen sinne. Pieksen ne trashit ja sit mä käyn tota pieksen sen bossi. Matthew Shaw. Mä oon edelleen vähän paranoidi ton äänen suhteen, niin kuuluuks toi ääni edelleen hyvin? Mä olisin, että se on semmonen kristallinkirkas ja oikein optimoitu, kun ne kuulokkeet pitäis tota antaa semmonen, kunhan kaikki on vaan oikein. Nää pitäis olla sen verran tasokkaat ja laadukkaat. Ennenkin vähän haittaa se, että jotain toinen ei oo tuolla korvassa kunnolla. Mut toisaalta sekin on sen takia mä en halua pitää kuulla mitä ympärillä tapahtuu. Jos mulla on nää molemmat korvissa, niin mitään hajuu mitä ympärillä tapahtuu. Mä en kuule mitään. On nyt tehokkaat. Vähän siitä kuule vähän. Sit vähän kamehamehaat naamaa siitä. Nonni, moikka. Rip vaan sulle. Noin, vaihdettiin targettiin vahingossa.
Etkä sitten mitään lopeta. Ei se käy päinsä. Sinä et kästi mitään. Varsinkaan mitään Touch of the Abyssia. Fierissä. Just toi, et esimerkiksi jos randomeiden kanssa pelaa, niin ei pysty se, että jos sä oot CC:ssä, niin sä et pysty sanoa sitä sille. Tai se ei pysty sanoa sulle sitä. Pysty koordineittaa teidän CC, että sä et pysty sanoa kenet sä CC:tät ja kenet sä interruptaat, että tarviks käyttää kuulareita, tarviks jeesiä myös. Kun lähtee kirjoittamaan, niin siinä aika kauan aikaa. Ragestormi pois tuolta. Ja se pitäisi vaan koittaa etsiä jotain niinku tyyppejä, ketkä niinku, kenenkaan vaan pelaisi. Jos semmonen tiimi, kenenkaan pelaisi. Mä oikein toivon, että se mun pikkuveli alkaisi pelaa taas. Mä tykkäsin senkaan pelaa silloin joskus. Mut se on vähän negatiivinen tän BFAn suhteen. Se ei oikein tykkää, kuinka huono suuntaan tää peli on mennyt. Vähän samoin linjoilla ollaan, mut kyllä tästäkin pystyy näyttämään, kun oikein asennoituu. Asenne ratkaisee aika paljon. Niin kuin kaikessa. Siitä vähän napsutellaan tämmöstä rumilusta. Varmaan hän on omasta mielestä erittäin viehättävä, mutta ei ihan mun silmään mieli. Siitä vaan pois. Opi olemaan. Että tuhoa mun kaupunkia enempää. Roadboltia kästitään, ei käy päinsä. Mikä mä yritän interruptaa jotain shieldit kästiin. Lol. Ja sit mä oon fieris taas vaihteeksi. Noin. Aiku prokkas nätisti toi Gift of the Titans. No niin, show, nyt tulee pataa. Ota siitä sitä hyvää. Noin, ota isän kädestä vähän. Tule tänne näin. Jaksa leikki sun kautta. Ota siitä sitä ja lopeta se piileskin. Luoja kuota. Raskas mobi. Joo, mäkin näen kaiken kyllä. Mä en näe sun silmiis, mä sori. En katso. En katso sun silmiis, mutta jos mä oon se fieris, en tuoks käytä preemptive. Berserker Raging. Ja sit mä seison kaikessa ja kuole. Portali käyttöön. Joo, Shadowlands hype. Mä oon kans niinku, et hitto toi niinku, mä ootan Shadowlandsia. Se on pakko sanoa, että se on viimeinen mahdollinen. Se on viimeinen mahis, mitä mä annan Blizzardille. Koska no, hyvähän se on nyt sanoa. Kyllä siinä kumminkin käy silleen, että jos se olisi huono lisäri, niin sitten kumminkin tulee pelattua. Ja mä tiedän, joku tässä on vaan niin kivaa pelata tätä. Kai se on, kun on pelannut niin kauan ja se on tuttu peli ja näin. Deathwish lähtee nyt pois tuolta. Mäkin on tosiaan ihan vanillasta lähtien pelannut. Vanilla on sit lähtien pelannut, tätä varruu mä oon pelannut TBC:ssä, mä rullasin tän TBC:ssä. Siitä lähtien mä oon pelannut tätä varruu. On mulla tietenkin se mun paladin alttina. Alttina myös. Aikoinaan Ravenholdilla aloitin silloin joskus hyvin kauan aikaa sitten. Silloin mä en tiennyt bindeistä niinku hevon yhtään mitään. Nykyään mulla on kaikki bindattu, tyyli mounttikin, että mä nousen mounttiin, niin se on bindattu hiirerulla, että mun ei tarvitse klikkaa sitä. No potionit pitäisi vielä bindaa, mutta mä en ole keksinyt niin mitään järkevää bindiä, niin mä nyt klikkailen ne. Ja hiirerulla tosiaan on bindannut noin. Oi, lopeta. Ei, mä pullasin sit ton bossin samalla. Mä käytin interrupti väärää kohtaa, ei luoja. Nyt on paha. Mitään tollaista lopeta. Ois tunnu. Ota biimiä naamaa, sit vähän kamehamehaata.
Kamehamehaata sulle. Älä vie mun terveyttä mieleen. Mä en halua sitä. Mä haluan säilyttää sen. Bye bye. Oi oi oi. Siihen prakkas sitten Gift of the Titans. Tää alkaa vähän niinku huolettaa, kun yhtäkkiä on sanity alhaalla. Niin... Tota, se vähän herää semmonen pienen omanen paniikki. Pitäis vaan koittaa pitää pää viileänä, niin tota, ei tulisi tehty mitään hätiköityä virheitä. Tulisi käytetty kaiken maailman cooldowneja ja sitten on tota, kaikki cooldownit käyttämättä ja sitten ihmetellään ja käytetään väärää kohtaa cooldownit. Sekin on itse asiassa yksi juttu, miksi PvP:ssä on hyvä olla just voice communications, pystyt koordinoida sun cooldownit kaverin kanssa. Että jos käytät, tarviiks nyt käyttää defensiveä, niin jos ei tarvii, niin sit jos sä käytät ne, niin sit rip. Vaan seuraavan kerran kun tarvii käyttää ja kaverille ei oo pelastaa sua, niin saat suoraan sanan kusessa. Et joo. En mä oikein tykkää randomeitten kapelaan. Siis ilman voissia. Voissin kaa totta kai mielellään. Tosi monikin on silleen, että ei halua pelaa voissinkaan. Käpitää vaan. Mutta mä voin sanoa, että siitä ei tule ainakaan mun... Mä en pysty siihen, että siitä tulisi yhtään mitään sen kummentaa. Ilman voissia. Sit mä oon just jumistua Hito 1500 ratingissä ja kärvistelen tässä näin. Joo. Mun olisi pitänyt varmaan mennä sen bossin kimppuun, kun mun prokkassi Gift of the Titans. Jos se ei nyt uutta prokkaa, niin mun... No niin hyvä. Ihan hiton mahtava ajoitus. Tule tänne senkin niljakas... niljakas tyyppi. Siitä vähän damagea, niin nossukka. Joo, siitä vähän kamehamehaata, noin. Aha, nonni. Sit mä oon stunnissa ja silensissa ja ai, pois tuolta. Ois pitänyt tappaa noin hiton lonkerot ensin. Nyt ne häiritsee mua koko matsia ja just näin. Et sä kuule pulli mua yhtään mihinkään. Just näin. Ai luoja. Tää menee vähän huonosti nytten. Hitto. Noniin. Saanko mä se hengiltä? En kai vielä. Ei, sain mä se. Nyt niinku pelattiin taas riskillä. Joo, siis sehän on just se mullakin se, miksi mä en oikein toi vanilla iske. Se on tosi nerfattu. Sehän siis ei oo mitään verrattuna oikeeseen vanillaan. Tämähän on ihan lastenleikki toi klassikki. Siis kaikki, tai no en mä tiedä, onko se sit siitä, että jengillä on enemmän tietotaitoa bosseista, vai mistä se johtuu. Mut se on niinku ihan lasten versio siitä, mitä se aikoina oli. Tää nyt kuulostaa kunnon boomer-puhelta, mut... On vaan niin. Ei se pysty mitenkään. Ei sitä pysty uudelleen luoda sitä samaa tunnetta, mikä siinä oli. Totta kai sitä voi yrittää vähän mukailla, että saada sen hyvin samankaltaisen. Mutta se ei tule koskaan ole se sama fiilis, mikä silloin oli. Totta kai siis olihan se ihan siis suoraan sanoen sairasta. Se kuinka paljon siihen peliin joutui silloin käyttää aikaa. Kyllähän siihen nykyäänkin klassikissa joutuu käyttää aikaa, mutta silloin. Morjens. Siinä meni sitten kaikki, niin sillä silleen tien. Toisaalta ei olisi mennyt, jos ei olisi antanut, mutta toisaalta niin. Nää on näitä. Virheistä opitaan jne. Se on helppo sanoa, että kysyin on semmonen juttu, että ainakin itselläni niin silloin kun asiat ei ollut niin hyvin mitä ne oli, niin oli helppo addiktoitua WoWiin. Siis se oli niin semmonen pakokeino suorastaan kaikesta.
nykyään on vähän eri motiivit pelata pelailla. Et nykyään se on sit silleen terveempää. Joskus se ei ollut välttämättä niin tervettä. Ne motiivit siinä taustalla pelata. Nykyään se on just silleen niin kuin se pitäisi olla, että se on hauskaa ja ajanvietettä, eikä mikään pakokeino suomaa ahdistusta. Ei se nyt ihan niinkään toimi. Joo, täällä on tää hito slovi. Ihan hyvä, että mä tein noita Lightfoot potioneja. Ihan hyvä valinta oli se. Otan tän vihreän tosta. Mä menen fieriin. No mä menin fieriin. Pitäskö mun nyt? No mä näköjään pullin ton sitten tosta vahingossa. Nyt se kästi mitään. Ei hitto. Bladestorm tulille. Ai ai ai. Nyt ois pitänyt oikeesti käyttää Sanity Restore. Pois tuolta. Nyt tulee fieri ja damagea lisää. No, no. Oi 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 oi, nyt on sanitit on liian alhaalla, nyt pitää tehdä jotain. No niin, no joo. Kyllä tääkin on ihan ok. Gift of the Titans hoitaa homma himaan. Eikä tarvi käyttää sit Sanity Restore. Joo. Ei sitten. Ehkä mä vähän panikoin liikaa tästä kanssa. Mitä mulle käy? Se vaan lahos. Se vaan niinku katos tuolta. Älä kästi mitään, en tykkää tommosista toisista yhtään. Ja mut ennen sitä seuraavaa minibossia täytyy kyllä käyttää toi Sanity Restore. Koska kyllä se nyt niin vaan on, että mä en halua ottaa mitään riskejä tässä nyt. Vähän sen kummempia, mitä mä nyt tässä on ottanut koko ajan. Mä oon mennyt ihan riskillä kaikki. Ihan riskitoivu. Joo. Voisin käyttää Bladestormin tuohon hirastukseen. Mut on tää Corrupted System aika läppä. Niinku et sä voit sul prokkaa joku juttu ja sit jengi vaan levii. Ainakin PvS. PvP:ssä se pitää tekee vähän liikaa damagea. Ei tuu mitään silmädamagea nyt kuule. Käytin cloakin. Cloakki käytetty. Älä kästi yhtään mitään. Lopeta. Lopeto alhaalla. Kaikki on alhaalla. Mindflay lopeta. Jaa, ja Gift of the Titans taas pelastaa. Okei. Okay. Kyllä mä nyt tästä mä en otan sitä riskiä. Mä haluan menettää sitä ressiä. Käytän nopeton. Otan Seed Sanityt takaisin ja sit mä nukeen. Mulla on vähän aikaa vielä giftiä jäljellä. Mä kerkeen nukea vähän aikaa siinä. Joo. Noin. Let's go. Lopeta. Ota siitä. Hyvä. Sitten kamehamme häätä naamaan kaukaa. Noin. Vähän Bladestormia. Tää vähän kiusasta. Vähän tiisiä. Tää interrupti Shadowbolt. Ja sitten se on Rain of Fire. Ei. No niin, moikka. Hyvä. Hyvä. Sitten tosta vähän lonkeroa napsut. Noin, sinne levis se. Sinne levis hän. Ah, chesti. Opeta se. Tökkimään siellä. Haluan mun chesti. Hemmetti. Ai. Sanity menee vaan. ...1800 Corrupted Mementoa tullu. Se on ihan hyvä saalis tästä. Joo. Ja sitten mä voisin tehdä semmosen tempun. Ei näe yhtään potionia. Ei. On se.
On se pakko käyttää yksi tommonen. Mä säästän sit yhden ennen allariaa, niin tää meni ihan ok. Hito korona yskä. Mä huomaan, tulee heti, jos niinku koittaa hengittää vähän syvempää. Niin heti alkaa olla. Koitan välttää sitä yskimistä. Tiettää osalta onks... Ei! No onneksi toi antaa mulle vielä tota... Onneksi toi tikkaa vielä tota... Mähän tankin sen sä tässä. Toihan oli ihan hito masterplan. Noin ja sinne. Ota kamehamehaa. Jaha. Älä kuule yhtä yrittä. Ei hitto. Bladestormi. Oliks liian aikana? Oliks liian aikana? Oliks liian aikana? Oli ehkä liian aikana. Ai vi... Ai vai. No, vieri. Ei kiitos. Liippi on ihan just valmis. Pääsen liippaa tonne noin. Lopeta. Lopeta. Et käsky mitään. Hei hei, moi moi. Kiitos kun kävit. Terve meno. Joo. Sitten käyttäis alleria. No ei tarvii, kun sänit melkein fulli, mut... No mä käytän sen nyt anyways. Niin saa tota... Ton... Tosta. Mä oisin kyllä voinut venää cooldownit ensin. Potioni cooldowni työmmäs. Tuo oli vähän typerää käyttää tässä vaiheessa vielä. Fail. No joo. Täytyy mennä ilman potionia sit. Tuo tankkissa vaan samas kohtaa. Onks mun nyt naama tota? No on tietenkin. Sitten mä jaksan karkuun tota. Tuu tänne näin nyt. Ai, rikos se! HV. HV. Ihan oikeesti. HV sun pommeilles. Et kästi mitään sheepii muhun kuule. Akkeli. Etkä sä kato mua yhtään millään sun katseellas. Katsoin sinua. Moikka. Pitää mennä. Pommit. Hito hiiri. Varmaan teki just jonkun autodistrakti, että mä oon saanut klikattiin. Niin. Kiitti hei. Kiitti hitosti. Nyt on vähän liikaa kaikkea mättöä täällä. Vähän on liikaa kaikkea joo. Mun pitäis saada se nyt jotakin tänne. Ei, lopet... Ei. Rauhoitu. Keep it calm. Hei. Ei oo hyvä. Ei oo yhtään hyvä. Noni, jes. Kuule senki. Ota siitä. Tää hiiri. Tää homma on uusi hiirikin. Lopeta. Tule tänne näin nyt. Perre. No niin, nyt pois ne pommit siitä hyvä ja... Se on siinä. Tosti ja potioni overkill ja... Moikka. Olipa tiukka. Hello, I need you. Täytyy käydä tuolla, mut tuo oli tossa nyt toi... Mä käyn kattoo ton, mitä... Tota... Kihlattu tarvii. Pieni hetki, mä laitan tauolle. Mut mä sain tosta nyt hito hyvän koho... Eiku en mä laita vielä, mä otan tästä näin. Mä saan kohokohdan tästä näin. Tästä näin, täytyy kattoo jos... Jos tarvii vähän isommin, niin täytyy varmaan heittää sit striimi kiinni. Mä tuun sit sanoa, jos tarvii laittaa. Mä nyt laitan tosta noin ensin tuon
saa korrupteerit tosta 80 noin sit tuo pois. Ja nyt tähän väliin mä heitän tuon kameran pienesti pois ja tota mikinkin hiljaiselle, niin mä tuun kohta kertoa sitten, mikä tilanne. Nähdään kohta ja kiitos kaikille, jotka olette tähän mennessä ollut mukana täällä. Kiitos paljon.